Harjavallan psyko. Se on jämpti. Terve, se olisi nyt sunnuntai ja mä ajattelin tehdä tällä hetken mielijohteesta nyt taas pientä videoa tähän väliin. Kun tosta viimeisestä on aikaa ja nyt mennyt sitten enemmänkin tuolla striimiolosuhteissa. Ainakin pari viimeistä päivään. Mutta joo. Tosiaan kello on nyt jotain, mitä mä heittäisin arviolta varmaan jotain 20:08 tällä hetkellä illalla. Odottelen, että pesukone pysäilee. Ja mulla on ollut tänään vähän semmonen päivä, että mä oon tuhoillut vaan noita eiliseltä jääneitä jämäkaljoja. Ja tehnyt semmosia peruskotitöitä, eli vaihdoin lakanat ja imuroin ja nyt odottelen, että toi pyykkikone pysäilisi tuolla. Sinänsä ei mitään uutta mainittavaa. Toi meikäläisen viimeisin videohan taisi olla toi Lärvilauta TT:n kanssa tuolla paikallisessa baarissa. No, tähän väliin nyt voisi varmaan heittää jotain informaatiota, että miten Lärvilauta sitten loppujen lopuksi toimii. Niin se toimii vähän liiankin hyvin. Siinä oli sitten jos jonkinlaista seikkailua tuon videon jälkeen vielä. Jossain vaiheessa tuolla myyjä sanoi meikäläisille, että joo, että mitä niin vahvempia hän ei enää teille myy, mutta kaljaa hän voi myydä vielä. Me oltiinkin tuolla sitten sulkemisaikaa asti, mikä oli siis suht aikaisin kuitenkin. Noin arkipäivästä oli kuitenkin kyse. Ja en muista oltiinko ihan sulkemisaikaa asti, mutta melkein ainakin. Ja tai siis valomerkkiin asti. Sitten mentiin vielä paikalliseen pizzeriaan. Kai sen nimen voi sanoa pizzamestarit. Niin juotiin siellä valkovenäläisiin ja vetästiin yhden pizzat ja jossain vaiheessa piti sitten totta kai niin alkaa miettiä kotiin tuloa, mutta soitettiin yhteen paikkaan, sieltä me ei saatu sit kyytiä enää ja yritettiin soittaa taksia, mutta taksiasemalta kukaan ei vastannut, vitun hienoa. Ja sit me mentiin tuonne paikallisen S-Marketin tuulikaappiin kummittelemaan ihan ympäripäissä, me yritettiin pummia kyytiä ohikulkevilta ihmisiltä, todella fiksua. Mutta joo, kukaan ei ihan ymmärrettävistä syistä ei suostunut tuohon. Kunnes sitten loppujen lopuksi pienien vihjailujen kautta niin tuli toi meikäläisen serkku mieleen, mikä sitten kuskasi meidät kotiin. Et sinänsä päättyi toikin reissu ihan turvallisesti. Mut muuten tosiaan ne sillä on ihan suht rauhallista menoa viettänyt. Teinko sillä ei mitään isompaa mainittavaa tai mukaan luittua tullut tehtyä. Meikäläisellä oli tosiaan niin tällä viikolla, tosta alkuviikosta siis, niin ihan saatanamoinen flunssa, siis todella ärhäkkä tapaus. Ja sen takia nyt on Kela-tyypin kanssakin tapaaminen peruuntui. Mä laitoin sille viestiä, mä sanoin, että mulla on niin todella paha flunssa, että kyllä me voidaan nuo jutut hoitaa, toki, mutta se tartuntavaara on olemassa, niin nähtiin sitten, tai siis hän näki parhaaksi sitten olla tulematta. Ja ensi viikko nyt menee sitten ihan ilman mitään sen ihmeellisempää niin pakollista aktiviteettia. Et 5. päivä ensi kuuta mulla on sitten työkkäriaika. Ja siellä me nähdään sitten Kela-tyypin kanssakin seuraavan kerran. Ja aletaan vähän kartoittamaan tätä meikäläisen tilannetta. Koska yrityksistä huolimatta niin ei ole nyt oikein ottanut tuulta alleen tämä meikäläisen elämässä edistyminen. Tähän väliin on pakko sanoa, vaikka mä haluan mitenkään itteni puolustella, että se ei ole kyllä siitä kiinni, että mä en olisi yrittänyt. Mulla meni pitkä aika jo siihen, kun mä pelkästään pallottelin noiden sähköpostiviestien kanssa eri tahoille. Että
vissiin tää nyt sitten on tämmöstä aikaa, varsinkin pikkupaikkakunnille. Että ei niinku oikein, vaikka haluaisikin, niin asioita saa välttämättä edistymään sillä lailla, ainakaan hirveän ripeeseen tahtiin. Pakko sanoa, että mä odotin vähän enemmän, mutta ei auta lannistua, pitää vaan yrittää. Ja sit tosiaan ne saatiin nyt tommonen meidän bändillä ensimmäinen virallinen keikka, siis ihan niinku tommonen niinku julkisessa tapahtumassa. Ja se on joko 5. tai 6. päivä huhtikuuta semmoisessa paikassa kuin Annis, se löytyy Porista, eli Annankatu 6. Et toi, et jos joku sattuu silloin huudeilla olemaan, niin voisit tulla ihan mielenkiinnosta tsekkailemaan, jos kiinnostaa. Siinä on kyllä joku pääsyliputki ja tollain. Se on ihan ilmainen tapahtuma ja tosiaan ei tiedetä että vielä tarkempia ajankohtia, että kumpaan päivän me soitetaan. Tässä pitää vähän varmistella asioita vielä bändikavereiltakin. Periaatteessa tässä vaiheessa on vielä meidän päätettävissä, että saadaan valita päivä ja näin edespäin. Mutta joo, on siihen nyt sentään vielä yli kuukausi, mikä on tämmöinen ihan vitun nopeasti loppupeleissä. Ja eilen oli tosiaan bänditreenit ja ne meni nyt vähän jännästi. Mä aloin perjantalla striimailemaan ja mulla oli koppa kaljaa ja mä ajattelin, että mä niinku vetäisin semmoset niin sanotut pikakännit ja pikastriimit, mutta totta vitussa ne striimit venähti sitten niin aamu 6 asti. Kyllä mä siis 7 tuntia ehdin nukkua, mutta voi jumalauta. Meni pikkusen aikataulu kuitenkin vituiksi. Ja lauantai siis eilisissä treeneissä. Niin meillä on yleensä tapa, että me vedetään niin kuin puolet setistä, sitten me pidetään röökitaukoja. Ei tietysti keikoilla, mutta noin treeniolosuhteet. Sitten me vedetään toinen puoli sen jälkeen. Eka puoli setistä meni ihan ok, huolimatta tästä niin kuin meikäläisen pienestä kankkusesta. Mutta sitten tuossa röökitauon aikana niin se meikäläisen krapula yhtäkkiä se tuplaantui suurin piirtein. Sitten kun mä en tajunnut laittaa hanskoja käteen, niin totta vitussa mä onnistuin paleluttamaan sormeni tuon aikana. Ja se oli sitten helvetin hieno niin kuin vedellä sillä lailla, kun ei ollut mitään tuntoa tuossa komppikädessä. Mä en tiedä, mä vaadisin jonkun tuntuman tohonkin, vaikkei sillä nyt mitään niin kuin näppäillä tai tollain, mutta meni pikkusen vituiksi sitten toi toinen puoli setistä ja näin edespäin, mutta onhan tässä nyt vielä aikaa treenailla sitten ennen tota näytön paikkaa, eli koitosta. Koitosta. Ei koitosta. Vedän vähän nyt jotenkin puolivaloilla tällä hetkellä. Ei oikein niin kuin sanat tuu mieleen ja näin edespäin. Mutta ei kai se väärin ole sinänsä. Tosiaan pientä flunssan poikasta on vielä, mutta pahimmasta on nyt selvitty ainakin toistaiseksi. Mutta joo, tää oli nyt tämmönen kuulumisvideo tähän väliin. Mä en tiedä, onko mulla mitään muuta. Tää on sinänsä aika turha video. Toisaalta niin ne monet muutkin on. Eli väliäkö sillä sitten. Ja eilen tosiaan pidin kanssa tommosta striimiä. Mut se jää aika lyhkäsen. Iski ensimmäistä kertaa striimissä, niin iski tää introverttikausi niinku meikäläisen ihan kesken kaiken. Mun oli siis pakko, yksinkertaisesti pakko, mun alkoi ahdistaa niin vitusti. Mun oli pakko stopata se niin kuin ennen kuin se oli ehtinyt loppuun asti. Mä en voinut sille mitään, mä en vaan niin kuin enää kyennyt keskustelemaan ihmisten kanssa.
Et sen takiahan mä eilen tätä kaljaa hommasin, mä ajattelin, että mä laitan striimit taas pystyyn, mutta siitä tuli tuhottua sitten jotain jokunen kalja ja sitten niin kuin iski stoppi yhtäkkiä ja painui jo yhden aikoihin nukkumaankin. Mutta joo, ei kai siinä sen ihmeempää, että tässä nyt porskutellaan eteenpäin ja tosiaan jämäkaljoja tuhoillaan, mitä eiliseltä jäi ja jossain vaiheessa on noin pyykit kuivumaan, niin siinä on sitten aika pitkälti tämän päivän systeemit. Mutta joo, en mä tiedä onko tässä nyt tältä erää mitään se ihmeempää. Pientä kuulumisvideo tähän väliin. Ei meikäläisen elämässä nyt niin paljon mitään tapahdu. Tuossa on tosiaan Elvis. Johan kolautin pääni lamppuun. Ei kai sekään väärin noa, mutta joo. Mä palaan nyt taas asiaan joskus sitten. Sitten kun sattuu siltä tuntumaan. Tosiaan mitä noihin striimeihin tulee, niin joo, tervetuloa vaan kaikki katsomaan, mutta mä en tosiaan suunnittele niitä paljon etukäteen. Eli ne tulee sitten, kun ne tulee. Että jos saatte olla hollilla, niin se olisi ihan kiva. Saisi vähän semmoista live-keskusteluakin aikaa, ettei ole sitten välttämättä semmoista pelkkää monologia. Niin kuin nämä videot on esimerkiksi. Niin. Kannattaa jo tosiaan viikonloppuisin ainakin olla hollille. Silloin saattaa jotain pientä striimin tynkää tulla tosi vasta iltasella, koska mä oon iltaihminen ja mä en yleensä ala kyllä heti päivästä kaljoja tuhoamaan. Ja sitten taas tosiaan noihin striimeihin, niin ainakin tähän mennessä niin toi kalja on kuulunut oleellisesti. Mutta juu, ei kai tässä muuta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja palaillaan asiaan. Morjesta.